Mu'minilah ne tadi teke. Mutta tämä koira on yksin täällä. Yritin äitille soittaa, että mitä mä teen. Olenko mä hänen seura vai... Hän ei ilmeisesti halunnut mennä tarhaan. Et... Juu. No niin, se on jo Ulokster Primo ja tervetuloa uuden videon pariin. Ja... Mut tosiaan piti lähteä tätin tyköön, mut meidän repa on täällä yksinä sisällä. Yritin soittaa meidän äitille äsken, mitä mä teen tälle. Voi mä jättää hänet yksinä. Mut ei tietysti vastannu. Et tänne yllätys. Joo. Mä en tiedä mitä mä nyt teen. Mun piti lähteä tonne tätin tyköön käymään. Mut tää repa on täällä. Joo. Niin kun näkyy. Tosiaan mun piti olla tauolla, mut... Joo. Oho. Siinä oli mun veljen... Nais olla. Joo. Nyt. No. Mitä väliin? Se on ennenkin niin näkyy, kun mä olin täällä olohuoneesta ja kuvannut videota, että esimerkiksi kesällä, jos mä nytkään olla tuossa sohvalla, kun äiti ja ne miehes on mökillä, niin tykkään olla täällä. Ja onni on näöjä tarhassa ja niin poispäin. En tajuu, mitä mä nyt teen. Juu. Juu. Jep. Tänne ne sitten tuli, kun en jäänyt en. Onko se sisällä vai menekö se tarha? Nämä meidän repa. Ilmeisesti se jäi sisälle. Tosiaan yritin äitille tosiaan yrittää soittaa, mutta mitä sitten kun ei äiti ei vastaa? Et joo, mä aina ihanusin lähtee. Joo. Se on moro.